Hei ja tervetuloa Tallinnan maraton vlogiin. Täällä mä oon nyt terminaalissa. Vahdin tässä laukkuja. Ja te pääsette kohta näkemään, kuka mulla on tällä kertaa mukana reissussa. Tänään me eletään tosiaan perjantaita, eli nyt mennään harvinaisen ajoissa reissuun ja ehditään olla siellä puolikas ja kokonainen päivä ennen juoksua. Itse asiassa ootan tällä kertaa jopa tätä reissua melkein enemmän kuin juoksua, johtuen siitä, että juoksussa en lähde tavoittelemaan mitään huippuaikoja tällä kertaa. Tässä on tosiaan tämän reissun seuralainen. Aika mega kiva semmonen. Lähdetään liikkeelle. Ootko tunnistanut vielä yhtäkään juoksijaa? Sun lisäksi en. En mäkään. Mutta mulla on ollut pari hyvää veikkausta. Yhdellä mä näin juoksurepun jostain maratonilta. Okei, aika hauskaa. Tää on hauska bongailuleikki. You never know, kenet sä bongaat. Ja ihan varmasti tulet bongaa juoksijoita. Jep. Ihan varmasti. Nyt okei, äkkiä. Sitten lähdetään metsästään hyvää istumapaikkaa. Näyttävä. Kyllä mä näenkin Kattiian. Hän on niin kettä. Me erkaannuttiin etsimään paikkoja. Täällä on hyvin tilaa, missä mä oon. Valtteri lähti jollekin klubille. Kattoo. Jee. Mikä sanoo sun mielestä, että minkä voi luvata hyväksi, koska mulla ei ole oikein mitään vertailukohteita, mutta sanoisin, että on aika avara, kiva, tulee vähän luonnonvaloa. Mä hyväksyn tän. Vähän pimeä. Mä pelkään, että musiikki menee kovalle, mut bängää kyllä. En ois parempaa löytänyt ylhäältä vielä. Valtteri lähti yläkertaan, se käy siellä syömässä. Mä oon muokannut tässä nyt tän video ja ootan, että se julkaistuis. Muuten ihan tosi hyvä fiilis ja ihanaa, että Valtteri lähti tänne reissuun mukaan. Nyt jo hänelle maailman isoin kiitos. Laivamatka alkaa olla paketissa. Mikä arvosana? Kokonaisuudessaan laivamatkasta, niin en mä näe mitään syytä, miksi ei ois 10. Mulla on maha täynnä, oli hyvää ruokaa, meillä oli hyvät spotit. Kaikki kohdillaan. Katsokaa, nyt ajetaan putkeen. Ei ajeta kun... Onko se laiva-ajamista? Mitä se on? Mennään putkeen. Tossa meidän putki, josta me poistetaan. Tallinnassa ollaan. Ehkä. Voiko tätä laskea? Kansainvälisillä vesillä. Olla. Niin. Eikä mutta matkalla, koska oli kädet täynnä ja satoi ja vaikka ja mitä, mutta nyt hotellilla. Toivotaan, että päästään tsekkaa sisään helposti. Ei ollut skämmi. Viiru. 15. I'm loving it. Ei se näytä tässä kamerassa miltä. Se näyttää hienoa. Ollaan korkealla! Ei se ollutkaan tää huone. Eikö? Mikä se? 15.13. Yes. No niin, uusi yritys. 15.13. Eli täältä. Oh. Uusi yritys. Oh yeah. Mennään katsomaan. Yes. Sika hieno. Wow. Ja meillä on karkitkin. Wow. Approved. Heippa. Wow. Okei, nyt homman nimi on se, että olemme saapuneet Tallinnaan. Kävimme äsken Virukeskuksen superkaupassa ostamassa tankkausruokaa.
minitankkaus alkaa tänään, huomenna vasta kunnolla. Ja nyt homman nimi on se, että... Noniin, se on iso. Homman nimi on se, että mä ajattelen, että mä en kuvaa tänään enempää, vaan vasta sit huomenna, kun on ehkä niinku oikeesti juoksuun liittyvää meininkiä, niin tänään loppuilta vaan nautitaan olostamme täällä. Mutta toisin sanoen, huomenna nähdään! Heippa! Heippa! Mä nukuin mega sikeästi. Valtteri kuulemma myös. Ei mulla muuta sanottavaa. Mennään chiikaa aamupala. Tää on hienoa. Voi viru. Rinko. Rinko. Aamupala oli 5/5. Erittäin hyvä. Annan täydet pointsit. Minäkin. Ollut ihana rento aamu. Nyt mä laittaudun. Valtteri kattoo tossa tubea. Mutta mä haluaisin näyttää teille. Mitä Valtteri osti mulle eilen? My god. Kuulutko täällä on sellainen putki? On siellä. Se on vaan aika unvisible. Oikeesti? Joo. What the heck? Tästä ei todellakaan näe, että siellä on putki. Tää tuoksu on kiivi, persikka, vanillakreemi ja mä en tiedä mikä on Pacha Choli Indonesia. Kiitos rakas. Ole hyvä rakas. Numeron hakuun. Tässä on päivän fitit. Oh yeah. Fun fact. Tämä on exactly sama fitti, kuin millä mä kuulemma hurmasin sut eka syyskuuta 2024. Mm. Mennään hakemaan numeroa. Mä en itse asiassa tiedä mun numeroa vielä. Veikkauksiin. 6. Se ois bangeri. Okei, mä toivon, että numerossa on 6 tai 2. Mä näin mun numeron. Mä näytän sen vasta kohta teille. Se on oikealla. Hello. Okei, nyt. Numero 1075. Ja paita. Tää on kivoin paita, minkä mä oon täältä vielä saanut. Edellinen oli kirkkaa oranssi ja sitä edellinen oli Viron lippu näin. Me ollaan menossa kattoo lähtöpaikkaa. Kiivetään tänne vuoden huipulle, alkoi vähän tihkuttaa. Toivotaan, ettei ala kovempaa sotaa. Siellä on lähtöpaikka. La la la. Käytiin katsomaan maali. Nyt suunnistetaan kohti Bulla Bakerya. Valtterin mielestä meidän täytyy ottaa tämmöset. No on meidän pään kokoisia. Niin, ei mä korjasin, että 1 tommonen. Otetaan nyt saman tien. 3 €, se on kyllä aika halpa. Joo, tää käydään aika pullaa, jos haetaan. Missä se on? Se pitää olla täällä kadulla. Vaibilta. Joo.
Tuossa olisi ollut se Pulla Bakery, mutta se oli suljettu, niin me mennään ottaa se Valtterin jättikeksi. Eikö niin? Joo, tässä on hyvä. Joo. Ketkä muistaa? Mä keräilin näitä ihan sikana. Me käytiin hakemalla juoksunumeroa, käytiin katsoa juoksupaikkaa, yritettiin etsiä Pulla-shoppiin, mutta se oli suljettu. Sen sijaan Valtteri osti siis mun pään kokoisen keksin. Siitä lisää sitten kun avataan se, mutta nyt oltiin syömään ja tämän jälkeen varmaan kertaa vielä pari kauppaa ja sit vaan lepoa. Me tultiin just kaupalta, Valtteri lähti nyt salille ja mä ajattelin, että mä olisin pitää teille Mä astin mulle huomiselle juoksupaidan. Mä olin Suomessa jättänyt tätä, mutta tää oli kaikkien loppu. Niin ruskee H&M Movin juoksupaita. Mulla on tästä samassa mallissa valkoinen ollut, niin mä tiedän, että tää on hyvä malli. Eikä järrä. New Yorker yllätti. Mä astin sieltä tällaisen ruskeen myös tietysti, koska se on nyt mun tän kauden väri. Mut tää on niin kiva. Oh, I love it. Nyt mä ajattelin, että mä vaan lepäilen. Nostan jalat ylös, tankkaan. Ja siinäpä se. Ei tässä paljon muuta tekemistä. Valtteri tuli äsken salilta ja mä heräsin siihen. Mä olin nukahtanut maailman sikeiten tähän päikkäreille. Miepä tiedä nyt vielä vähän lepäilee. Valtteri lähti kaupoille. Mut mä ajattelin, että mä voisin nyt samalla kertoa teille vähän tästä mun taustasta maratoniin ja millä fiiliksillä mä oon lähdössä huomenna. Eli tosiaan siis mä oon miettinyt sitä, että onko yhteiskunnalla jotain mun maratonjuoksua vastaan, koska tää on mun 4. maraton ja aiemmista 2/3 on ollut jotain. Ihan ekalla maratonilla mä olin koronassa just ennen sitä, ennen sitä toka maraton. Se oli ihan ok. Silloin mulla ei ollut mitään muuta kuin lihakset jumis, mutta se oli ihan oma vika. Sitten mun 3. maraton, mulla oli hermopinne. Se oli oikeasti paha muuten. Se oli brutaalia. Ja sitten nyt mä oon ollut 4 viikkoa on-off kipeänä. Eli mun juoksukunto on palannut kesän enkkavauhdesta ihan nollaan. Joten mun oletus tuolle maratonille ei ole kauhean suuri. Ja mä oon valmistautunut vaan niinku konttaamaan krampeista ton maaliin. Se toki tekee tästä valmistautumisesta vähän rennompaa, kun ei ole niin stressisellä, että pakko juosta hyvin. Huomenna siis lähtö rennon uteliaaloitteella. Että mä ootan innolle, että mä näen niinku, että miltä se tuntuu ja missä kunnossa mä oikeasti on ton kipeilyn jälkeen. Mutta mä en niinku just laita mitään paineita, vaan uteliaasti tunnustelen kroppaa ja katon mitä käy. Nyt mä tosiaan hetken vielä lepäilen täällä sängyssä ja ehkä noin tunnin päästä mä voisin nousta ja lähteä sitten etsiä Valtteria tuolta ja mennään syömään. Ollaan palattu hereillä olevien kirjoihin ja me lähdetään Vapianoon nyt tankkaamaan. Eikö Marika? Taste test. Vesimeloni, sokeriton Fanta. Saatko? Saat. Haistaneeko? Ei haistaa millekään. Ei ihan hirveästi oikeasti millekään, mutta vähän vessarilta. Kuulosti vessalta. Aika mieto. Mä en oikein saa kiinni. Maistuu vähän silleen manskalta tai huppapumpalta. Ihan naurettava mieto. Mä rakastan sitä. Tää voisi olla mulle semmonen melkein everyday juoma oikeesti. Mä tykkään, et ei oo ihan kauheasti makuu. Mulle tää oli silleen 2,5/5. Okei, aika radikaalisti muuttui mielipide. Ja tiedä, toi eka jotenkin oli tosi kiva, mut sit mä totesin, että aika tylsä. Joo, ei tää niinku pahaa, mutta niin, ei tää oikein miltään maistukaan. Niin, kerroksä myös muuten, mitä me äsken löydettiin? Kerron. Me käytiin metsästämässä rumunpärinää vihmakeepit. Arvaa kommenteissa, mikä se on. Se on kertakäyttösadetakkista varten, että mä pysyn lämpimänä huomenna aamulla, kun mä menen lähtöpaikalle. Ja sitten kun Valtteri tulee kannustamaan, että se voisi skuuttailles pitää sitä päällä.
Toivottavasti ei tarvii, mutta se on hyvä backup. Yeah. Koska mä oon huomenna koko päivän vaan etsinnässä. Niin on. Siis ajatelkaa, että on sellainen leikki, mitä pienen leikittiin tämmöstä. Tää on siis vähän niinku, minkä se on, piilosta, missä saa juosta. Vaihtaa piiloa. Kirkkis. No, se oli tättäin kirkkis. Mutta mä juoksen pakoon ja Valtteri etsii mua koko päivä. Hauskaa. Se on tosi hauskaa. Yeah. Mä sanon va, sä sanot pio, va. Pio. Piano. Mä sanon va, sä sanot piano. Va. Piano. Ei lihaa, ei mereneläviä. Kasvis. Mä luulen, että tää on domunu. Mä otan sen. Sitten tää vaikea päätös. Onks koko jyvä vai vaalea parempaa juoksua ajatellen? Toi on ihan hemmetin hyvä kysymys. Musta tuntuu, että tää on enemmän riski, koska siinä on enemmän prosessoitavaa, kun sulla on muutenkin poikkeuksellisen paljon sitä, niin ehkä se on helpompi olla niin sun kropalle tommonen nopeampi hiilari. Sä möit ajatuksen. Joo. Mä sain tilattua Valtteri vuoro. Shoutout Valtteri oikeesti hemmottelemaan. Se kävi avaa mun vesipullon kun mä unohdin ja se aina palvelee. Minkä tää oli? Joku merenelävä. Siellä on katkarapuu pinaattiin pääasiassa. Mä oon enemmän kuin tyytyväinen tähän ulkonäköön. Mulla on pomodoro, eli tomaattia basically. Mä oon tosi innoissani. Let's eat. Heippa. Oh, let's mennä. Mennään vaan. Okei, Vapianon kokemus. Joo. Mä sanoisin 9,5/10. Ei se mikään fine dining on, mutta just sopiva tällaiseen ja oli ihan tosi hyvin tehty ruoka. Muut 10 saa, jos seuraavat asiat on kunnossa. Vaan istumapaikka, kivat valot ja sitten se ruoka täydellistä. Niin en mä näe mitään syytä, miksi ei voisi olla 10. Se on ihan oikeesti. Ajattelen laittaa nyt huomisen kamat kasaan ja alkaa pakkaa myös noita muita kamoja, koska hotellihuonehan pitää aamulla sit luovuttaa. Samaan aikaan kun mä lähdin juokseen. Pitää aktivoida jalat. Selvä. Rate my pussi. Täällä on 3 karkkia. Mulla on tutti frutti rinkula. Tää kala. Ja sitten tämmönen mini puolikas kolapullo asia. Mä otan kaikki 2 kappaletta mukaan. Siinä se on. Nyt on kamat kasassa ja unboxauksen aika. Mua ei kauhistuttaa. Tää on jo täysin ehjä. Eikö? Ei. Oh. Saaks tätä vedettyä pois? Haittaako se? Siis se on kakku. Se on kakku. Wow. Tää on uskomattoman hyvää. Mä en tykkää kekseistä, mutta toi on sairas. Tää on sairain keksi, mitä mä oon ikinä syönyt. 3 euroa. 3 euroa, kattokaa sitä. Se on yhteensä 10 subikeksiä. Mutta näihin tunnelmiin jätetään tämän päivän osalta vlogia huomenna. Huomenna on the päivä. Wish me luck. Huomenta. Nyt on juoksuaamu. Mä heräsin tuossa 35 minuuttia sitten jo 6 syömään aamupalaa. Nyt mulla olisi tarkoitus kohta nousta. Nyt mennään Ampalalle. Tai siis Valtteri menee, mä menen hakemaan vaan kahvin ja palaan laittautuu. Käynyt Ampalalta kahvin. Nytten on mun aika valmistautua. Jotenkin silleen, että kun on syönyt niin paljon tavallista enemmän, niin vähän ällöolo. Näähän siis suhtautuu varmaan 5 kilsan aikana mun paitaa. Noin. 7
juusto, kananmuna, kurkku, voi leipää ja ananas? No, aika hyvin. Jos nyt tarkkoja ollaan, niin tällä kertaa mä laitoin siihen munavoita ja pikku kipollisen, jossa oli vähän puuroa ja jotain merahkaa siinä ja vähän marjaa. Ja... Aika hyvin. Täällä on 2 jollosta, 2 geeliä, siis 2 jollospakettia, 2 geeliä, 1 muovikussi, jossa on irttareita ja 2 palloa jollosta. Sitten se on menoa. Katsokaa, tuolla. Ei muuta kuin sadeviikko päälle ja menoks. Muuten ei haittais sade, mut se on ikävä, jos kengät kastuu ennen lähtöä. Hyvässä aikataulussa ollaan. Tuntuma kropassa. En osaa sanoa. Se voi olla ihan mitä vaan. Okei, tossa on pajamaita. Eikö sano pajamaita? Joo, no. Katellaan huvittaaks. Hyvä rakas. Sä oot paras. Ysin kohdalla outfit check. Mä tulin joku 5 minuuttia sitten tähän, eli aika hyvällä ajoituksella ja hirveä vauhti chillillä. Mä tässä funtsin vähän aikaa, miten tää homma jatkuu, mutta sanotaanko näin, että päivän teema on tosiaan, niin jos se ei ole tullut jo selväksi, niin chillin etsinnät. Jossain vaiheessa varmaan täytyy käydä syömässä, mutta täytyy olla tarkkana, koska toi vauhti on niin älytön ja tää aika menee oikeasti tosi nopeasti, niin kuin mullakin tässä. Joo, katsotaan mihin päädytään seuraavaksi. Nyt on 11 kilsaa mennä. Ihan hyvä vauhti. Kuuntelen podcasteja. All good. Seuraavilla spoteilla ollaan. Jos mä en ole ihan väärä, sitä on 16 kilsaa. Mulla oli todella eksyksissä ollut olo. Mä tossa vähän epätoivoisena katsoin puhelimesta, että oikeesti niin pitääkö mun lähteä suoraan sinne Old Towniin, että mä en missaa nyt sitä maalia. Mut sitten mä ei olla tässä joku muutama minuutin ja sieltä hän tuli. Mä en ehtinyt ottaa hänestä klippiä valitettavasti. Mut pääasia, että mä näin sut. Joo. Banaanilla. Nyt tulee puolikas. Kulkunut ihan ok, mut kyllä mä kohta hiljennän. Takana. Hyvin on kulkenut. Joten 10 jäljellä. Hyvä rakas. Hyvä rakas. Sä oot paras. Rakas. Sä oot paras. Sä oot paras. Sä oot sairas, rakas. Rakas, sä oot sairas. Eikö sä mene sitten muualle? Miten se voi? Ääriskoonalin väljakutsu. Ja tunnustus teille. Sä oot paras. Se on menen tänne päin. Joo. Kysymysten tunnustamana määrä. Thank you so much. Hola,
pikku TikTok tähän väliin. Ja Valtteri laittoi mut vielä tekee ton 2 kertaa. Toinen päivä. Kattokaa, rakastasti mulle kukkia. Totta kai. Mut kattokaa myös tätä. Se ei oo menkat. Mut... Ja ehkä mulla tulee siili sitten syystukaksi. Fiilikset. Aga see jää sinne laulu vielä maahan. Robot, hankkeen verkku. Se on Eestis nuori. Oli ihan sikakiva joskus, oli ihana nähdä Valtteria siellä. Sitten siellä oli myös, kenen kanssa mä oon tutustunut IG:ssä, niin kannustamassa. Oli ihanaa nähdä hänet livenä ekaa kertaa näissä merkeissä. Ja joo, oli ihanaa. Kiitos kannustuksesta. Ja toi vika maalisuora, siinä oli niin iso kannustus, että mä aloin vaan straight up. Se oli uutta, mutta kiva. Mun. Täällä on Finishers Lounge. Katsotaan mitä täällä on tällä kertaa tarjota. Täällä on yleensä lämmintä ruokaa. Yeah. Siis kattokaa nyt tätä Aftermathia. Ja toistaan ei oo menkat, vaan järtymät. Mikäs nyt on happening? Missä me ollaan ja mitä me tehdään? Me ollaan hotellin aamulan takana piilossa. Tossa on vessa. Kävin siellä äsken, nää oli vähän näästä, mutta märällä paperilla sain pyyhittyä ja vähän peseydyttyä. Aina vaatteet. Kohti lähdetään strollaa. Katsokaa, siellä Finisher Lounge. Sain tapahtua koko ajan tämmösen VG-patonkin. Ihan sikakiva. Sun eikö näkyy edistää? Joo. Se ei skaa. Ja tää on vieläkin se ongelma. Ei ole nyt niin kerrinen, että se on tunnin käydään. Nyt lähdetään strollailemaan ja kohti terminaalia pikkuhiljaa. Ollaan nyt oltu täällä Nautikassa hengailemaan. Mä kävin ruokakaupassa, Valtteri on pitänyt meille majaa pystyssä täällä ylhäällä. Hoi. Ollaan palaamassa nyt tän palumatkalle. Käytiin Hesessä ja kaupassa. Ja kaikki on ihan tosi hyvin. Täällä on ihana reissu. Niin on. Eikä sata mitään. Se on kivaa, pystyn kävellä ja kantaa omia kasseja. Nyt alkatetaan päästä laivaan. Tätä on odotettu. On ollut täydellinen reissu, mutta kiva lähteä myös kohti. Yeah. Alkaa väsyä iskeä aika isosti. Nyt. Onko mulla flash päällä? On. Me ollaan täällä baarissa. Mä toivon, että tohon ei tule mitään ihan jäätävän kovaa melua, koska mä oon aika meluherkkä ja etenkin tällaisen suorituksen jälkeen. Mutta en usko. Ja mulla on korvatulpat laukussa. Joo, mut nyt on kaikki hyvin ja kivaa viettää matka viimeistä hetkeä Valtterin kanssa. Okay. Mun fiilikset juoksusta oli hyvät. Mä ekan 10 kilsaa, se oli, en sano tuskaa, mutta en nauttinut.
Ja 4 kilsan kohdalla ekaa kertaa mietin keskeyttämistä. Sitten kuitenkin laitoin podcast pyöriin ja juoksin aina sen kilsan, missä mä olin. Ja sitten se pikkuhiljaa alkoi taittua. 12 tai 13 kilsan kohdalla mä taisin ekaa kertaa, että mä oon juoksemassa tänään maratooniin. Ja sit mä aloin vaan hymyillä. Mulla oli kivaa. Parasteltiin hain Valtteriin. Siitä sai paljon boostia. Ja kuten mä sanoin, niin siellä oli myös nostamassa. Sitten, niin. Meni hyvin ja mun oletus tosiaan oli ton kipeilyn takia, että mä en tuu jaksaa juokseen loppuun. Niin se oli tosi siistiä ja iso juttu mulle, että mä jaksoin juosta koko matka ilman kävelyä. Että juoksin noinkin hyvän ajan kaikesta riippumatta. 1 krampit tuli nilkkoihin. Se oli vähän villiä ja siinä alkoi jo niinku kyllä mielikuvitus loukkaa, että konttaanko maaliviiva vai soitanko Valtterille, että se tulee taluttaa mut vai mitä, mut sit onneksi mä sain ne aika nopea kontrolliin. Oli tosi kiva juosta. Kuivat kengät olisi ollut bonari. Ne oli heti lähes märät. Se oli hyvää. Mut muuten kyllä niihinkin tottu aika nopea. Sä oot taistelija. Kiitos. Kerro vielä, mitä sä sanoit, mikä yllätti ja mitkä muut sun fiilikset oli kannusteessa? No yllätti ylipäätään, että miten jännittävää se oli ja miten kivaa oli etsiä sua sillä skuutilla ja sitten sen jälkeen taksilla. Ja se aika meni ihan uskomattoman nopeasti ja sä juoksit ihan uskomattoman nopeasti. Ja se jännitys siinä, kun mä olin hyvillä spoteilla finishissä oottamassa sua, niin se jännitti tosi paljon ja se oli tosi kivaa. Kyllä mä tiesin, että se on, mutta se oli jotenkin vielä kivempaa kuin mitä mä olin ajatellut. Oli. 9 aikaa vihdoin saavuttiin satamaan ja siihen meidän matka tuli päätökseen. Kiitos paljon kun seurasit mukana. Heippa!